Mikä se on? Onko siellä toinen koira? Sanooko se puppu? Sanoo. Sanooko se puppu? Sanoo puppu. Se kuule, se pitää ihan samanlaista meteliä kuin sinä. Niin, samanlaista melskettä pitää. Siellä on hauva. On hauva siellä. Joo, ei tarvi mörissä. Jutteleeks Rontti? Rontti juttelee! Mikä siellä on? Kato tuolla! Mikä siellä on? Häh? Mikä siellä on? On, siellä on hauva.